Olin 11-vuotias, kun ekaa kertaa testasin itseni satuttamista. Se tuntui helpottavan hetkeksi. Olin 13-vuotias, kun menetin elämästäni yhden tärkeimmistä ihmisistä itsemurhalle. Siitä eiltely alkoi uudestaan. Ensin oli vain pieni pakokeino päästä eroon tuskasta, mutta koitui addiktioksi isoksi ongelmaksi ja moniin sairaalareissuihin. Olin pohjalla, oikeastaan olin vajonnut pohjan läpi. En nähnyt syytä jatkaa elää, ja ainut asia, joka piti mua elossa, oli viiltely. Ironista, kun näin jälkeenpäin katsoo. Olin 15-vuotias, kun koin sen hetken, että haluan lopettaa. Se hetki ei ollut syy jääpalojen, kuminauhojen, hengitysharjoitusten, kesällä uimisen halu tai edes terapia. Puhdas syy haluta lopettaa tuli perheestä ja ystävistä. Sen jälkeen, kun päätin, että mun täytyy lopettaa ja yrittää parantua, oli kun velini soitti minulle, hän itki ja aneli minua lopettamaan ja jäämään. En tiedä edelleenkään, miten hän tiesi. Silloin mun sydän murtui ajatellessa, että mun läheisimmät joutuisivat kokemaan saman menetyksen, mitä olen itse vuosia aiemmin kokenut. Silloin päätin lopettaa, päätin parantua, päätin pelastaa itseni, päätin, että olen pelastuksen arvoinen, vaikkei itse siltä aina tuntuisikaan. Retkahdin vielä sen jälkeen kerran, mutta nyt olen 17-vuotias yli vuoden kuivilla viiltelystä ja voin paljon paremmin. Henkilökohtaisesti opin rankon kautta lopettaa, mutta lopettaminen oli elämäni paras päätös. Edelleen joskus vanha himo kumpuaa, mutta osaan käsitellä sen terveellisesti nykyään. Mulla on hyvä elämä eessä ja luotan siihen. Viiltely ei koskaan ole ratkaisu ongelmaan. Tässä oli mun tarina viiltelystä eroon pääsystä. Ehkä joskus oma tarinani voi helpottaa muitakin lopettamaan.